Joo, ei se tääkään päivä mennyt telomatta itteensä. No niin, heipä hei ja tervetuloa uuden videon pariin. Tällä videolla olisi tarkoitus jatkaa taas pihatyökonetta, mutta pikkusen tuli suunnitelmiin muutoksia. Viime videolla menin luppaamaan, että tähän tulee nytten semmoista rungon vahvistus X-muottoa tähän keskelle. Eli tähän oli tarkoitus laittaa niin kuin tuosta laijasta tuonne suunnilleen ja tästä laijasta tuonne putket. Eli semmonen X-muoto pitäisi tehdä tähän näin. Se vahvistaa tämän rungon. Mutta nyt kävi sillä lailla hassusti, että mulla ei ole tavaroita tuohon, ei ole sopivaa putkea. Ja nyt pitäisi keksiä jotain muuta. Ja mä sainkin yhden idean, mitä tässä voisi tehdä seuraavana. Ja mitä tähän seuraavana voisi sitten tehdä. Tuohon tulisi moottori. Siellä on moottori pressu alla. 2 litran turbodieseli Passatista otettu. Ihan niin kuin nämä taka-akselit ja etuakselit, mitä tässä on. Nyt vaan meni väärinpäin tuo etuakseli, tää puoli. Mutta joo. Seuraavana tähän voisi tehdä noita moottoripukkeja. Eli minkä varassa tuo moottori tulee sitten leppäämään tässä rungon päällä. Ja viime videolla kävin melko kattavasti läpi tuon etupään, että mitä kaikkia muutoksia siihen pitää tehdä, että siitä tulee toimiva paketti ja mitä siihen pitää tehdä, että se ylipäätään toimii. Mutta nopeasti läpikäytynä moottoria pitäisi saada nostettua ylöspäin aika roimasti sen takia, että siihen tulee maavarraa. Öljypohja ei ota ihan jokaisen kiveen kiinni, jos sattuu vähän pahempaan maastoon lähtemään. Toinen juttu on sitten se, että vetoakseleiden ja vaihdelaatikon laippujen väliin pitäisi saada sopiva rakonen, koska siihen tulee oma valmisteen jakolaatikko jossain vaiheessa. Ja miksi siihen tulee semmonen, on syy siinä, että tästä pitää huippunopeutta puottaa roimasti alaspäin, koska työkonekäytössä ei todellakaan tarvitse kulkea mitään 200 tämän laitteen, että ne ihan riittää, jos jotain 60 menisi niin kuin vitos, oliko se 6 vaihteinen. Niin suurimmalla vaihteella, jos 60 menee, niin se on just sopiva, että niin kuin ykkös- ja kakkosvaihe on semmoisia ryömimisvaihteita, millä voi tehdä lumitöitä ja kaikki, mitä nyt tarvii pihalla tehdäkään ikinä. Mutta seuraavana pitäisi lähteä tekemään niitä moottoripukkeja tai moottorin kannattimia tähän runkoon. Ja tosiaan minä olen laskenut, että siihen tulisi nyt 40 sentin korotus alkuperäisestä, mitä se oli autossa. Piti laittaa mitat ihan tuohon ylös, että miten se on kummallakin puolella. Eli tosiaan tällä puolella pikkusen korkeampi pitää olla ja tuolla pikkusen matalempi. Ihan niin kuin se oli siinä autossakin. Ja mistä materiaalista niitä kannattaisi alkaa tekemään? En tiedä, onko oikea tapa miettiä, että mistä niitä kannattaisi lähteä tekemään. Ehkä oikeampi kysymys on se, että mitä mulla on saatavilla täällä. Ja mitä nyt on saatavilla, on itse asiassa tuo palkki tuossa. Se on väliaikaisesti hepattu tuohon runkoon kiinni. Silloin valmistusvaiheessa tuli väliaikaisena hepattu tuohon runkoon kiinni vahvistukseksi tuo palkki, mutta se ei oikeastaan nyt enää aja mitään etua siinä, niin se jouttaa ottaa pois siitä ja siitä tulee hyvät moottorikannattimet. Ja tää palkki on tosiaan samaa tavaraa, mistä tää runkokki on rakennettu. Eli tää on 4 milliä seinämävahvuus tässä, 10 senttiä korkeutta, 5 senttiä leveyttä. Mutta joo, eipähän siinä, pitää alkaa hommi. Pitää ensin irrotella nuo heppaukset tuosta ja soppailla sopiviksi pätkiksi tuo. Joo, ei se tääkään päivä mennyt itseensä telomatta. Kunnon palkeen kieli lähti kämmen pohjasta. Joo, huomasin pikku probleman tuossa. Tuli pikku tenkkapoo.
Tässä on vaihelaatikon puolen moottorin korvakko. Tää ei olekaan tasainen. Tässä on tämmönen möykky. Tässä pultti tulee siis tuosta läpi. Niin tähän ei voikaan laittaa semmoista tasasta. Itikat syöpi. Ai et. On kivaa. No nyt. Eli täältä tulee niinku tuohon tänne rungon puolelle pultit läpi näistä. Mutta tässä on tämmönen möykky. Ei voi toteuttaa tuolla tavalla tuota. Tai se on tuolla puolella itse asiassa, mutta tähän pitää rakentaa nyt jonkunnäköinen semmonen erilainen juttu, että siinä mahtuu tuo möykky olemaan. Eli pitäisiköhän lyhentää tätä sitten. Nämä on nyt leikattu molemmat siis sillä tavalla, että se on niinku 40 sentin korotus tulee tähän. Tuo on pikkusen korkeampi, kun se on tuossa moottorissakin korkeammalla se kohta, mutta joo, en tiedä mitä hän tuon tekisi. Tai miten hän tuon tekisi. Ai että itikat syöpy hengiltä. Pakko sitä varmaan leikata ja lyhentää tuota toista tolppaa. Jos ottais tasamitaan 10 senttiä pois siitä, niin siihen pystyy sitten myöhemmin rakentamaan sen soveltuvan adapterikappaleen, että tuo mötikkä menee paikalleen. Tosiaan vielä ei voi moottoria laittaa tähän paikalleen, kun nämä on kuitenkin aika korkeat nämä tolpat, minkä nokkaan se tulee. Ja nythän sitä ei hitsata kuin ainoastaan vaan tähän, ei ole mahdollisuutta muualle laittaa kiinni. Ja sitten siinä on, jos siihen pistäisi nyt moottoriin roikkumaan 250 kiloa laatikon kanssa suunnilleen, niin se voi olla, että kävisi näin. Eli nuo alkaisi näin taipumaan nuo puomit, vääntää sisäänpäin sitä. Ja muutenkin, kun ei ole vahvistuksia vielä tässä rungossa oikein, niin ei ehkä vielä kannata moottoria laittaa killumaan siihen. Mut joo, jos nuo tolpat saisi ainakin kiinni oikealle kohdalla. Siinäkin on vähän laskeminen nyt, kun mulla on täällä yhdellä paperilla kaikki essentiaalit. Ne on näköjään mitannut pultireikien keskeltä keskelle, eli etukäpälästä kiinni moottorin kannattimen pulttien keskikohtaan. Mutta nyt kun me en vielä laita näihin varmaankaan noita itse niitä kiinnityslevyjä todennäköisesti. Tai en tiedä, pitäisikö ne laittaa. Ei tässä nyt hirveä homma oo. Jos minä ainoastaan nuo tolpat laitan pystyyn, niin siihen voisi kyllä tehdä nuo. Tai ainakin toiselle puolelle, jos olisi tehty tuon lätkän. Eli tuohon nokkaan pitäisi tehdä semmonen levy ja siihen porata reijät, mihin istuu sitten tuon puolen moottorin kannatin. Eli jakopään puoli. Mut joo, semmonen pikku probleema tuli tuossa. Pitää lyhentää ja pitää laittaa ylös sitten, että sitä on 10 senttiä lyhennetty. Ei tarvi arpoa, että mikä ihme mitta tää on. Mut joo, pitääpä jatkaa. No niin, nyt olisi pystytolpa noille moottorin kannattimille hepattu paikalleen. Tosiaan ne ei ole ihan suorassa linjassa niin kuin näin päin, kun ne ei ole moottorissakaan ihan suorassa nämä paikat, mistä se tulee kiinni. Ne on melko tarkkaan mittailtu kohdalleen siihen, missä ne kuuluu olla. En tiedä mitähän sitä seuraavana. Pitäisiköhän näihin alkaa niitä lätkiä tekemään ja porata reikiä, mistä se tulee sitten se moottori itse kiinni. Mutta tätähän pitää tosiaan lyhentää vielä ehkä 10 senttiä, että mahtuu se
mötikkä siihen väliin ja pitää vähän semmonen erilainen korvakko rakentaa siihen, niin se asettuu hyvin. Ja joo, näähän ei tosiaan niinku pelkästään tuu näistä kiinni, pelkästään tähän pintaan, vaan tästä kun tulee sitten putkikehikko, jostain tästä lähtee varmaan keula, tulee putki tästä, niin siitä pitää rakentaa korvakko vielä, mikä ottaa tän kiinni. Kun tähän ei tule muuten kestämään, jos on vaan näin pieneltä alalta kiinni täältä allalta, niin pakko tukkea yläpuolelta myös. Pitää tässä yöaikana vähän miettiä, että mitä tähän seuraavana kannattaa tehdä. En tiedä, kannattaisiko niin lätkät ehkä tehdä tonne päätyihin ja siinä on sitten valmis laskupaikka moottoreille sit kun aika on laittaa se tähän kyytiin, mutta sinne on vielä matka tosiaan. Tässä vähän ideana oli semmonen, että niin, nyt jos tilaisi vähän enemmän putkea ja tekisi tän niin kun rungon niin sanotusti loppuun ja sit alkaisi vasta tekniikka laittamaan kiinni tähän. Mä alustavasti mietin silleen, että olisi alkanut näitä jakolaatikoita tekemään alkuun tähän, mutta hyvin nopealla aikataululla tajusin sen, että nämä moottorin kannattimet tarvii just ne ylätuet, niin mä en pysty konettakaan laittamaan vielä paikalle, mikä sitten estää sen jakolaatikon suunnittelun paikalle. Joku näppärähän saattaisi paperillakin tehdä ne suunnitelmat, mutta mie en oo semmonen kaveri, ei onnistu. Se pitää tälleen niin saada paikalleen koneet tuohon ja sit pystyy mittailemaan, että mikä mahtuu mitenkin sinne ja miten se kannattaa tehdä. Mut tosiaan me tillaan putkea tuohon aika monta metriä ja vähän muutakin rautaa. Ja sen jälkeen voisi alkaa rakentaa ihan sitä putkirunkoa tähän päälle. En oo semmoista ennen tehnyt, en tiedä katsotaan miten onnistuu. Sehän on hyvin mielenkiintoista homma, ne jotka on tehnyt putkijuttuja, ne tietää ne kaikki ne liitoskohat ja kaikki. Siihen et voi liittää niinku suoraa palkkia toisensa putkeen, kun se pitää silleen niinku tehdä sopiva semmonen kolonen siihen, että ne istuu sille just hyvin. Mutta joo, tältä ilta pitää homma lopettaa. Nää itikat kiusaa ihan liialti täällä nyt, mutta piti pitkä hihastakin heittää päälle, ettei ihan syödyksi tule, mutta joo. Pitää jatkaa huomenna ja miettiä vähän, että mitä tähän seuraavana kannattaisi alkaa tekemään. Mut joo, eiku huomissa. No niin, nyt on yö nukuttu ja mietitty kannattimia ehkä liikaa jopa, mutta nyt tuli pari ideaa, miten sitä voisi jatkaa. Ja siinä olisi nyt molemmat moottorin kannattimet mulla irti. Helpompi mittailla tolleen, kun ei ole tuolla pressu alla moottorissakin. Ja tähän ongelmapuolelle tuli semmonen idea, että tää pitäisi ihan ensi alkuun lyhentää 5 sentillä tuosta poikki. Ja sen jälkeen keksin semmosen oikein high-tech ratkaisun tähän. Tättärää siinä ylimääräistä palkkia vähän se. Niin tästähän tulee just sopivasti se muoto. Elikkä niinku tää niinku hitsattaisi tavallaan näin päin. Nää tulee ylöspäin nää siivet. Ja tää istuu hienosti tää patti täältä tuohon väliin sitten. Mittailin tuossa, niin se on just sopiva. Tähän joutuu tietysti laittaa molempiin päihin semmoset laput näin päin, että saa sitten pultit niistä läpi laitettu molemmin puolin. Mut sitä mä kyllä mietin tuossa, että mitähän se paino jakautuu, että onko se liian hempula, kun se on kuitenkin joku 250 kiloa laatikon kanssa tuo moottori ja mitenhän se sitten menee, 125 kiloa per puoli pitäisi kannattaa ilmeisesti. Aika paljon vetoja tulee kuitenkin tuohon niinku kiinnityskohtiin, kun miettii, että en tiedä. Mulla oli nimittäin ajatuksena, että 5 millin lattateräksestä tekee tuon ne pienet laput tänne, minkä varassa se käytännössä leppää sitten. En tiedä, onko liian hempula ratkaisu tää kyllä, mutta en tiedä, ei se nyt paljon ihmeellisempi autossakaan ole, että mitähän lienee paksuudet siellä. Ei ne taida 3 milliä olla niissä kannatuskohissa paksuudet pellissä, mie luulen. Varmaan jotain 1,5 milliä peltiä. Toki onhan ne muotoiltu aika hyvin, siellä on pokkauksia ja kaikkea tämmöistä, että kyllä ne kantaa hyvin sen mutta me yritän nyt korvata muotoja antamat vahvistukset metallin paksuutta lisäämällä. Kuulostaa hyvältä. Kyllä me luulen, että se kestää. Mutta siinähän sitä suunnitelmaa riittää, ei kun tekemään.
No niin, nyt alkaisi olla osia pikkuhiljaa valmiina. Tai valmiina. Vielä niissä on vähän tehtävää, mutta kuitenkin. Tähän tulee tosiaan ihan tämmönen simppeli lätkä vaan ja reijet ja sitten läpipultti tuosta kannattimeen. Niin tosiaan tuo toinen puoli on vielä lyhentämättä. Tuostahan piti ottaa 5 senttiä pois tätä pituutta. Mutta tässä on kuitenkin tää telinen nyt, tai tää korvakko kannatin. Mikä ikinä onkaan, mutta tää on nyt tehty suunnilleen sen näköiseksi, mikä se tulee olemaan. Pientä hieromista vielä tuossa kannattimessa vielä kuitenkin, mutta tämmönen se tulisi olemaan osapuille. Ja katsotaan miten tää kannatin käypi tuohon itse tekemään telineessä. Tai korvakko, mikä ihme onkaan. Sehän käypi sinne. Ja toinen tulee sitten vastaavasti tuohon noin. Tolla vissi. Siihen sitten moottori jossain vaiheessa, kun aika on. Mut joo, pitää ottaa pihalle koneen, niin parempi hitsalla. Ei uskalla tässä hitsalla. Tulee vielä vahinko. Oho, valo meinas lähtee. Pitää ihan ensi alkuun ottaa ylimääräinen 5 senttiä pois tuosta tolpasta. No niin, nyt ei joskus hitsalla vaan kiinni nää tänne, mutta pitää katsoa vielä se välimatka, että sattuu varmasti oikein. Se oli 93,5 senttiä, oli näitten reikien keskeltä, näitten reikien keskellä. Mut joo, pitää katsoa, jos me saa linjattua näin jokseenkin kohdalla. Tää laitteet kerätä, alkaa vettä tulemaan, kastuu kaikki. Mikähän siinä on, kun aina tulee vettä silloin kun et tarvis. Aina kun oot pihalla jotain tekemässä, niin silloin taivas auki. Ai et. Mut joo, siinä olisi heppaltu paikalle nää kannattimet nyt ja en laita tosiaan vielä näitäkään sen paremmin kiinni, kun jos niitä joutuu muuttamaan. Pitää nyt yrittää silleen tehdä, että kaikki oikeastaan heppailemalla laitetaan kiinni tähän ja sitten myöhemmässä vaiheessa hitsataan täydet saamat. Että ei just käy se, että jotain pitää liikuttaa ja koko saama pitää rälläköjä auki, niin se on työlästä. Putkea pitää seuraavana kyllä saada aika paljon. Pääsee sitten X-muotoa tekemään tuohon keskelle, mistä on puhunut. Ja sitten muutenkin sitä putkirunkoa pääsisi tekemään. Ja vasta sen jälkeen moottoreita ja jakolaatikoita ja mitä ikinä tekniikkaa pitää laittaa tähän, niin yrittää sitten vähän viimeisemmässä vaiheessa niitä laittaa, että saa sitä rungo ensin vähän niin kuin mallilleen tässä, niin sitten olisi hyvä. Kyllä se nyt vähän edistyi taas tämä projekti tälläkin videolla. Ei ihan kauheasti, mutta kaikki on eteenpäin. Ja eipähän siinä. Kiitti jos katsoit videon. Tykkää siitä, jos tykkäsit siitä ja laita ihmeessä kanavatilauksen, niin pystyt seuraamaan miten tämä projekti edistyy ja valmistuu jossain vaiheessa, jos valmistuu. Toivottavasti valmistuu. Eipähän siinä. Seuraava video. Moro!